Hei, olen Mito. Tulin ilmoittamaan teille asian Randomize Vitosesta. Tällainen asia on kuulutettu. Randomizer Vitonen ei tule vielä vähän aikaan, mutta odottakaa. Odottakaa kun se tulee. Katsokaa näitä trailereitamme. Trailer 2 on tässä. Tää on ihan perseestä. Katsokaa itse vaikka. Ai! Randomizer Vitosen niinku näitä ns. Behind the scenes. Sens. Järjen takana. Siitä se on vittu miestä. Behind the scenes. One sentence. This picture makes none. Heavy, me kill heavy for breakfast. Me eat dough. There goes heavy. Ai saada. Me kill heavy. Oho. We need medic now. Medic! Medic! Mokkakin tulee sinne ja tää yksi tulee. Ei Sampe hevoi. Fuck! Tuu tänne kentälle. Come to the field. Field! Come to the field. Uja field, sure, macho kujo. Nyt en minä filolle, koska mikä voi vitun kovaa ja jotakin tyylikkäsi. Sieltä tulee zoomaa. Sieltä tulee! Ikami! Vittu mitä tää zoomaa? Vittu sitä ei näe paljon piskaa vittuakaan. Incoming! Oh my god, se tulee se! Yes boy! Incoming! Motherfucker! Ei katso. Nyt tästä on kyllä pervis. Okei. Teabag. Vittu saatana, että on hieno. Mikä vitsi? Vittu. Pidä vittu. En mä sitä Vittu pidä. No, se on homo. Niin on. Oi vittu mitkä ne on. On. Raksa! Veto homo! Raksa! Like my God! We buy viikossa, maksaa. En juosta viikossa. Vittu! Vittu saatanan puikanoja homo. Käyttäkää. Ei vittu homo saatana rummaa. Tuolla ei pitänyt käyttää sitä vittu tapavia. Kuinka vitun? Ei ole vittu. Voitte oikein paskoja! Peruskeika vittu! Niin, ja tästä ei vittu erota Te ootte värisokeita. Vittu kun tää oli helvetin pitkä. No niin vittu, mulle. No vittu, älä nyt! Kyrpä täältä! Siinä on teille nyt! Kyrsä paska!